Tohtori! Tohtori, onko se täällä? Missä hän on? Haloo? Morty, olen tehnyt sen. Olen suuren läpimurron partaalla. Mikä parta? En ehdi selittää. Koklaan läpimurto, jos et tiedä. Siis mä tarkoitin, että... Minun pitää nyt mennä. Tapaan minut Avenuen parkkipaikalla. Ei, älä katkaise. Meillä on nähty sua viikkoon ja äiti lähetti mut tänne, kun se on tullut jo ihan huolissaan susta. Tule paikalle, niin selitän kaiken. Mut... jaas. Mistä hän tiesi, että sä olin minä? No? Mikä hänellä kestää? Muut menevät jo luokkiin. Moi! Sori, mulla kesti vähän aikaa. Mun piti äidin käskystä käydä tuolla tohtorin labrassa. Ei se haittaa. Oletko kuullut hänestä mitään? No, mä itse asiassa sain häneltä tosi oudon soiton aikaisemmin, mutta... Okei, mutta meidän kannattaa nyt mennä luokkaan, että me ei myöhästytä. Joo. Hei! McFly, mitä mä oon sanonut sulle käytävällä juoksemisesta? No, mut haluatko, että me ollaan myöhässä tunnilta? Kuules, kakara. Äiti se saa vielä kuulla tästä. Ihme tiukka, Pipo. No, mä oon tottunut siihen. Tule, mennään. Niin, mitä tohtori sanoi sinulle? No, hän sanoi, että... Minkä takia? Hiljaa siellä takana! En mä itekään tiedä, mutta no, mä soitan sulle sitten 6 jälkeen. Okei. Okay. Moi, mä tulin. Moi, tulitpa sopivasti. Sinun täytyy kattaa pöytä, koska siskoni tulee käymään. Miksi ei siskoni voi? Mulla on menoa 6 jälkeen. Hyvä yritys, mutta niin on mullakin. Sitä paitsi sovin siitä äidin kanssa jo aikaisemmin. Mulla on itse asiassa tohtorin kanssa tapaaminen, joten... No, mene sitten. Voisitko sinä täyttää pöydän? Joudun tekemään kaiken täällä. Oho, sori. Äiti! Tohtori, onko sä täällä? Mikä sinulla kesti? Kellohan on vasta minuutin yli. Aika on minuuteista kiinni. Tule. Sä saat kyllä nyt luvan selittää, että mistä on kyse. Ei ole aikaa vastata kaikkiin kysymyksiin. No, mut voiko sä selittää, mikä toi on? Valmistaudun näkemään suurin saavutukseni. Ostoskärryt? Ei sillä, että mä aliarvioisin sun älykkyyttäs, mutta ostoskärryt on jo keksitty. Nämä eivät ole mitkä tahansa ostoskärryt. Pinkit ostoskärryt. Ei poikaseni. Tämä on nimittäin aikakone. Say what? Meillä on tuossa vieraita, niin mä tästä lähden. Seis. Sinun on uskottava minua. He ovat perässäni. Miksi ostoskärryt? Ostoskärryt sulautuvat ympäristöönsä. Voi ei, he ovat täällä. Ketkä? Piiloudu. Kuka siellä on? Oh shit! Ottakaa hänet kiinni! Mitä tapahtui?
Morty, olen tehnyt sen. Olen suuren läpimurron portoilla. Mikä parta? Mikä? No mä itse asiassa sain häneltä tosi oudon soiton tänään, mutta... Okei. Onks tää oikees kaas? Joo. Mirra, se miksi se pysyy? Se on pysynyt kaikki muut. Pitäisikö sen laittaa tätä uutta siitä? No mutta kyllä se pysyy nyt. No ei, mä tiedän. Mitä mä oon sanonut sulle käytävällä juoksemisesta? Toi miksi mä nauroin? Moi, mä tulin. Voiko toi olla vaan tolleen? Moi. Oh, sorry. Joo, kiitos. Oho, sori. Äiti! Oho, sori. Äiti! Mikä toi on? Mulla on 100 kysymystä, mutta niistä yksi on tästä. Heippa. Tästä tulee kans. Voi ei, he ovat täällä. Ketkä? He ovat täällä. Ketkä? Mene piiloon. Ai perä. Oh shit! Mitä hittoa?